Jaa, että mitenkä on mennyt. No siinähän se kaikista selviää ja tuskasta on välillä ollut, mutta kyllä tuo Nalinen rakkaus ja meidän parisuhde on jotain ihan käsittämätöntä, että me ollaan niin sielun kumppanit toisellemme, mitä mä on ihan alusta asti sanonut ja niin on myöskin Nalinen sen vahvistanut ja molemmat meistä vähän niin kuin omalla uskontopuolellaan uskoo siihen, että hänen osaltaan Buddha on tämän tarkoittanut ja minun osalta Jumala on tämän tarkoittanut, koska kaikella on mun mielestä tarkoitus. Tapahtui mitä tahansa. Tarkoitus oli eläköityä palvilla takaamassa vastapuolen kanssa, mutta näin kävi. En vieläkään tiedä miksi. En ole rötväily, enkä nyt ole ollut ihan kilttikään poika aina, mutta joka tapauksessa vaikka minkälaisia epäilyksiä on aina vuosien varrella kuullut tuolta kyliltä ja raiteilta, kaiken maailman ilmiantoja ja soittoja ja kaiken maailman juttuja, mutta en käsittääkseni ole tehnyt mitään semmoista, minkä takia tämän piti tapahtua. En nyt ole mikään hyvis, mutta en ole kyllä ihan pahiskaan, että kyllä kaikilla varmaan 23 vuotta kun yhdessä ollaan, niin tapahtuu kaikenlaista ja puolin ja toisiin. Mutta asiat oltiin ainakin kaikki minun mielestä selvitetty, että mitä ei pitänyt olla ja näköjään sitten oli. Ja sieltähän se lähti, kun silloin syksyllä 2024 mut potkittiin ulos sieltä ja sieltä lähdin sinne Bangsaniin, sinne vuokrakämppään ja koira otin matkaan ja ruokin koira ja oli hyvilläni siitä, että pidin huolta, että on vettä ja koira kävi ulkona tarpeeksi, talutin ja muuta, vaikka olinkin kohtuullisessa humalassa lähes kaiken aikaa ja viestittelin sitten sinne vastapuolelle, kunnes sitten ne kuuluisat sanat tuli silloin myöhäissyksyllä silloin, niin että tää oli tässä ja siitä sitten hetken päästä, tarkalleen 45 minuutin päästä tapasin ton Nalinen, niin kuin varmaan muistatte ja sitten siitä 4 päivän päästä mentiin K-Piipisaarella Kihloihin ja otettiin nimitatuoinnit toistemme selkää ja laitettiin vähän someen, niin siitähän sitten maailma räjähti ja sitten alkoi pikkuhiljaa kuulumaan outouksia kuukausien kuluessa, kaverit alkoi ihmettelemään ja dissaamaan ja nykyään ex-kavereita suuri osa noista. Eli en mä tiedä mitenkä, mutta jotenkin vastapuoli on saanut käännettyä lähes omat lapsetkin mua vastaan. Luojan kiitos ei enää. Lasten kanssa menee hyvin ja näin poispäin ja perhe on aina ollut tärkein kyllä mä näkisin, että kyllä tästäkin selvitään, joskaan tää ei mitään helppoa tule olemaan. Nyt on tosiaan pesähoitajat ja muut jo oikeus määrännyt ja kyllä tästä saattaa tulla pitkä taistelu, mutta periksi en anna ja ei muuta kuin tosiaan joo, mielellään otan tsemppaukset vastaan ja taistellaan. Tehdään päivityksiä sitten jossain vaiheessa myöhemmin, jos tarvitsisi vaatia. Tämmöstä.